Tervehdysarvo pelikansa, se on Merkur linjoilla. Tervetuloa ensi tunnin pariin. Format, joka on suoraan varastettu ikävästi eräältä viiksekkäältä kissaeläimältä, eli tai Tikru kakkosalta. Tervehdys vaan siihen. Kiitoksia ideasta. Horizon Zero Dawn on peli, mitä mä tänään ensimmäinen tunti teidän kanssa fiilistellään. Tätä peliä mä oon itse vedannut todella kauan. Mä muistan, oliko E3 vai oliko VGA, missä ensimmäinen gameplay, tai ei gameplay, mutta siis ensimmäinen teaseri tästä näytettiin. Ja kyseessä oli siis luola mies kautta luola nais, koska tasa-arvo kuitenkin. Seikkailua futuristisessa maassa, missä siis hahmot pukeutuivat turkiksiin ja kasvomaaleihin, sotamaaleihin ja keihäillä ja jousilla, jotka myös olivat futuristisia, metsästivät ja elivät siellä robottieläinten seassa. Ja siis tämä oli niinku formaattina jo sellainen, siis tämä teema tässä oli jo sellainen, että mä olin ihan ällikällä lyöty, plus peli näytti tosi komealta. Pitkä aikaa lähti vähän sellainen hiljaiselo tästä projektista sitä liikkeelle ja sen ensihypen jälkeen, ja sitten vähän niin kuin tälleen puoli yllättäen rupesi tulemaan twiitteitä taas tästä pelistä, että hei, tämä on valmis. Ja tänään maaliskuun kolmas päivä mä tätä nyt pelailen, ja mä muistan, kun tää toinen päivä, kun vissiin julkaistu, toinen kolmatta, mä en ole ihan täysin varma, täällä Euroopassa, kotimaassa, Suomessa, miten tää onkaan. Ja nyt en tosiaan pelailua tästä tule tekemään valitettavasti, mä tulen tätä striimaamaan, mä tulen pelaamaan tän itsekseni, mutta mä halusin tästä myös jotain teille tarjota, joten tervetuloa ensi tunnin pariin. Nyt ensimmäinen tunti tätä peliä, kun mä pelaan, mä en tiedä tästä mitään. Mä en tiedä tästä. Ei ihan The Last of Us -tasoa. Sillä mä olin täysin pimenossa ensimmäisen trailerin jälkeen. Tästä mä oon jotain nähnyt, mutta hyvin, hyvin minimaalisesti. Joten Suomeen valitaan puheelokuvakieli, English. Sony Interactive Entertainment Presents. Joo, tervetuloa Horizon Zero Dawnin ensi tunnin pariin. Hirveä hype päällä, herranjumala. Tässä lähti niinku heti. Kuppi kahvia meillä on mukana. What's that now? Don't like the cold? Can't stand today. We have a ritual to perform, you and I. Your name, girl. But will the goddess speak it back? Älyttömän komean näköinen kyllä. Tykkään suuresti. Normally it would be the mother who declares, if you had one. The whole village would attend. And matriarchs perform the ritual, but we are outcasts. Okay. Even so, we keep the tribe's rituals. Otherwise, we might become like the faithless old ones who turned their backs on the goddess. But their wickedness doomed them. To us, we're left the splendors of creation, beasts of air, water, se lohepa loikki. And steel. Herra jes, mä tiedän, tää on tosi cool. Tosi cool. On tää drive-meininki ja sit niinku mekaanisi peto. It is one thing to hunt a beast. Another to hunt a machine. You must be humble. And respect their power. I will teach you this. One day. Thank you.
matriarch Tirsa. What is she doing here? Does she mean to forbid the ritual? No, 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 off your knees. It's nearly time. And yes, you may speak to me. You came to bless the naming. Have not 6 months gone by since we entrusted her to you? But we are outcasts. You by choice, and she, well... I am a high matriarch, Rost. I bless whom I choose. Then you honor us. Yes, yes, now go and be ready to declare. Go! Oh, Mother, this child needs a name by which to know her. That your love may warm her life as the rising sun warms all the earth. Speak her name! Aloy! Pakko ottaa screenshotin, mutta toivottavasti Flash ei näkynyt tässä videolla. And so her name is blessed. Stop this at once! What have you done? I've blessed the naming of a child. Stubborn woman, you call that curse a child? What did she tell you about his birth, outcast? Answer! I've done only what you asked. To raise it, yes. We said nothing of love. Enough! And you, blessing its name like it was one of the... I know my duty to them. Tribe. And to you. Without consultation. I'm here. And wherever you go, I will follow. Sellainen intro meillä. Sen muutamat screenit joutuu ottaa kyllä. Mä tosiaan joo toivon, että nuo flashaukset ei hirveän tohon tuu, mutta ei sen väliä, jos ne tulee. Käydät siinkamassa asetukset nopeasti, kun täällä on vaikeus normaali tehtävä reititys päällä. Etappi, mitä? Etappi reititys. No niin, ja hoodi päällä ja kaikkea. Ohjausääni, visuaaliset. Grafiikkatila ei saatavilla, HD-renderit ei saatavilla. Joo, eli niin. Mielestäni telkkarista riippuen, ja jos proolla pelaa, niin taitaa olla sitten sellaisia juttuja, mitä saa mukaan, mutta ei mä tiedä varmaan tässä sen kummempia. Uusi peli, lähdetään normaali, todella vaikea, vaativin taistelukokemus niille, jotka kaipaa todellista haastetta. Lähdetään varmaan normaalille, ensimmäinen pelikerta normaalille liikkeelle. 6 vuotta myöhemmin. Gatherer, aren't you, little bast? Now go and see if you can find some more, hmm? Well done, that's a good boy. Children, come with me. Come on. She's an outcast, to be shunned. Hmm. There. Oh, come on. Ah!
Sitten kun lähtee, lahja menneisyydestä, uusi päätehtävä. Se on hiiri. Hello. Ugh, there were rats down here. Eikö se ole hiiri? Söpöjä hiiriä, ei mitään hätää. Ei mitään hätää. Miten me osataan tehdä? Otetaan hypätä. Me osataan hiipiä. Se on ihan hyvä. Me osataan ukemoida. That's cool. Ja tota noin, niin... Sitäkö me muuta? Me ei vissiin muuta tehdä. Mutta eiköhän näilläkin pärjätä aika pitkälle. Mennäänkö me luolaan vai mennäänkö me luolaan? Täällä on hirveä. Tässä tää ei vissiin mikä. Ei kun tähän just on. Mennään tähän reihin. Tää on just tällainen, että kumpaa mennään. Wow! It's Pats. It's a bad country. Looks tight, but I can get through. Kyyristypalama 4. Okei, eli tää ilmeisesti vaan kiersi täältä. Mitä tapahtuu? Shit, ei hätää. Ei hätää. Joo, se tuli samaan paikkaan. Okei. Okay. Mä tässä vaiheessa mitään kerättävää löydyn, kuitenkin heti niinku... Heti hirveet trofit jäänyt kerään saamatta, kun missä on jotain. Komeen näköinen tää kyllä on. Siitä ei pääse mihinkään. One of the old places. Mitäs täältä löytyy? What do we have here? Siis mä en tiedä, kun tää maailma vaan on niinku tosi se, niin eihän tästä nyt hirveän tiedä mitään, kun ei tota noin niin oo mitään oikeastaan kattonut tai lukenut tai mitään sen sellaista, mutta tota noin niin siis lähtökohtaisesti se, että ollaan hyvin niinku entisaikaisissa meiningissä, mutta sitten samaan aikaan tää on todella modernia skifiä. Siis yleensäkin sä näet tällaisen kuin heimolaisen plus sitten tällaiset järkälemäiset metalliovet ja kiskot, niin se on vähän silleen niinku what the fuck. Mut tykkään, tosi rohkea veto, mutta tykkään kyllä. Ja heti herätti sen kiinnostuksen, että tää on pakko hankkia. Valitettavasti siis ihan normiversio tuli. Se oli ihan siisti The Collector's Edition, mutta nyt on niin paljon viime aikoina tullut pistettyä rahaa videopeleihin. Oli jossain pakko vähän höllätä, niin nyt sitten... Tyydyttiin niin sanotustikin ihan vaan normaali versio. Edelleen tehtävä on mennä luolaan. Siellähän on jotain. Hiiri tulee mukaan. Ross said never go in places like this. Täällä me nyt ollaan. We have to find a way out. Täällä me nyt ollaan kuitenkin. Tule aivastuskin ihan justiin. Täällä on niinku joku työpöytä. Hämähäkiseitti joka paikka. Se nyt tästä puuttuu vielä heti ensimmäisenä. Nyt tulee giganttinen hämähä. Se on niinku joku tollanen. Tuo on niinku selvästi highlightattu tonne. Me ei ainakaan tätä kautta päästä, mutta ehkä me päästään kiertää ainakin. Jotakin reittiä tonne. Onko ne portaat täällä pakko käydä katsomassa, jos siellä on jotain. Jotain aarteita, en tiedä onko tässä vielä kuitenkin vähän niinku tutoriaalia. En tiedä, nää on jonkunnäköinen tutoriaaliprologue, niin onko silleen niinku... mitään kerättävää, mutta aina pitää pikkasen käydä tsiigaa, jos jotain löytyisi. Mut joo. Mä tiedän kyllä tosi näyttävän näköinen. Siis hahmo. Wow. God damn bats. Hahmomodellit ja animaatiot, ne nyt tuntuu, että ne on pleikkari eksklusivella muutenkin ollut Last of Usista ja Unchartedit, niin just niin se, että miten reagoidaan ympäristöön liikkuessaan ja kompuroidaan ja nojataan ja otetaan tukea. Ja... Tosi siistejä. Ja ne on vaan just niitä, mitkä niinku... tekee niistä hahmoista huomattavasti se niinku helpommin lähestyttävä. What's that? But okay. Se on kuollut. Se on kuollut. Kuollut mies. Hello? There's something shiny there. Tutki omituista laitetta.
Ja tää on kans, tuntuu, että siinä vaiheessa kun Last of Us tuli, niin oikeastaan tää hoodie-tyyppi aika monessa, tai nyt monessa, mutta no Uncharted 4 käytti tätä ja nyt ilmeisesti tää myös. Eli kaikki interaktiivinen niin kuin pelin kautta, niin tulee tollasena pienenä merkkinä sinne tänne näkymään. Se on yhden askeleen päässä. Fokus käyttöön painamalla R3. Fokus. Jotenkin hauska. Hauska tolleen, että niin kun englantilainen sana tosi suomalaisittain. Varmaan niin kun jos itse käyttäisi fokusta, niin kuin siis varmaan käytäänkin, että fokus saa johonkin. Niin tulee C-llä kirjoitettu ihan vaan, koska englanti. Mutta fokussataan sinne. Okei, eli se on tää vaan, okei. Paine oli vahvasti syötty, sinetti pitää, eli sen bunkkeriovi on siellä. Sanonko me näistä jotain? Ei, ne on vaan jotain tällaisia valoja. Jotain tällaisia valoja. Se on se, mitä me halutaan mennä. Katsoa, mutta olisiko täällä jotain ekstraa. No mihinkään näistä fokussa. Siellä näkyy kaiken tästä. A metal door. Closed. Maybe this device I found can help. Joo. Skannahuoneen silti käyttämällä. Paino vastuu sinne. Sano jotain, jos mennään niinku lähellä sitä. How do I get it open? Vahvasti suojattu. Pitäisikö me nyt sit lähtee etsiä jonkun niinku namiskaa jostain tai jotain. Jotain sen sellas. Siellähän on joku. More lights. Platinajohdin. A shape. It's connected to the door somehow. No, probably tiedät näyttää, että lähiön hololukkojen vaatimusta asetuksia. Okei, mikä sä oot? Vahvistettu platinajohdin. Ai että, kun olis vahvistettu platinajohdin. Siellä on myös rotta. Mä näen myös sen seinien läpi. Sinne sä haluat mennä. Totta kai joo, siis vielä prologues ollaan tai tutoriaalissa, mutta tosi nopeata tulee tuo, että hei, meepä tänne. Et mä toivon, että kun peli itse alkaa, niin on sitten enempi sitä itse reitin etsimistä. Vaikka siis tänä päivänä tuntuu, että mä myös itse on pelaajana sen verta typerä. Mä aina tykkään esimerkiksi Morrowindin journalia kehua maasta taivaiseen, koska siinä ei kerrota, että ei ole kompassia, että me tänne, me tonne, tee sitä, vaan se on journali, mitä lukea, ja sitä kautta sitten joutuu itse pläräämään ja näin päin pois. Mutta kyllä se on heti, jos tuo kädestä pitäminen lähtee peleistä pois, niin kuin nykypäivänä, niin kyllä sitä on itse vaan aika hukassa, suoraan sanottuna. Mutta kunhan nyt ei ehkä ihan silleen niin liikaa lähde nuo oppaat heti sillä, että hei, meepä tänne. Elektromagneettinen turvamekanismi on normaalia siis tuonne. Käyttöliittymä ei ole saatavilla, saadaan mistä tehtyä. Käännä hololukko vastapäivään, käännä hololukko myötäpäivään. Onko sillä väliä? Haluan silleen heti niinku... Täällähän oli tuo... Oliko tossa joku sellainen niinku... Mikä sä oot? Faro. Varmennettu salausportti holografisella näytöllä. Tiedotan, että lähellä hullua vaatimut asetukset. Eli onko se ilmeisesti niinku alaspäin, kun pitää tuo punainen saada? Näinkö se menee? Eli sillä periaatteessa ei ole väliä, mihin suuntaan me käännetään. There. It is done. It changed color. Ja nyt se on vissi ylöspäin. Palaa ovelle.
hirveet sprintit käyttöön. Juoksee tosi söpösti tällä niin lapsimaisesti. Ei siis lapset ei ole söpö. Tuo juoksuanimaatio oli vaan tosi söpö. 94 tai 49, riippuu kummalla päästä. No niin, 49 plus 9. Okei, hala oli. Hello! Olipas kiva sininen. Siellä on jotain. Siis tää tuleeko tää? Ei tää tullu. Okei. Okay. Mä kiinnostaa se. Voi olla, että varmaan päästään sinne vielä. Mutta tota, no ei rupes kiinnostamaan se. Pieni se pilari, tai pilari, mutta sellainen, mikä sieltä nousi maasta, mikä me nähtiin. Ja siihen se valo osui, että tuolla aikaisemmin oli näkyvillä. Jotain ekstra. Ei me vissiin tarvita saada näitä ekstra. Vaate pieni nuha päällä. What's that? Skannaa laite. Tuntuu, että räkää valuu ihan hullun. It's got a device. Like... Aha. Do you think I want it this way? It's the best I can do. He's right behind you. Hi! Happy birthday, Isaac! Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? Sure we can. Show me. Show me again. I can do. He's right behind you. Hi! Hi. Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but... We can still have a party, right? Sure we can. Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Little big man. Ihan kiva. Ihan kiva. Silleen koittaa vaan niinku hypätä vähän niinku... Tän tytön saappaisiin just kun miettii, että niin kuin outcastina pidetään ja koko elämänsä, lapsuutensa. Lyhyen ajan toki, mutta kuitenkin lapsi tässä iässä varmasti sitä leikkiä, toveria tarvii ja kaipaa. Ja ollaan sitten vaan sen isähahmon kanssa, en vissiin ihan isä, mutta isähahmon kanssa kahdestaan jossain eristyksessä muista. Niin varsinkin tuo, just niin tuo alun intro, missä nuo mustikoit kerättiin, niin tuo oli aika silleen... Surullista kattoa. Koska niin. Ja se nyt hänen pikansa ole outcasti tai silleen. Siellä on siis B. Onko se niinku pohjoinen? Onhan se. Siellä on länsi, siellä on etelä, siellä on itä. Tosi jännä tälleen niinku suomeksi. Idässä on joku laatikko, mä menen tänne. Täällä on lisää laatikoita. What is this? Mä silleen niinku skannata. Loki, Connor Jason. Jason. Ääniloki, tää on annettu. Ensimmäinen tammikuuta 2066. Datarappio osittain. Tänne mut kuunnella. Siinä oli ääni keskeltä 3. Well, happy new year, dear diary. Can you believe we actually celebrated last night? Well, we did. Kind of. Director Evans invited everyone to gather in the community room. Don't know where she got the party hats. That was a ghoulish touch. So there we sit, watching the clock tick down to midnight, and I'm thinking, am I the only one who gets the symbolism of this? It might have been worth it if Skylar had gotten drunk again, but I seem to be a mistake she doesn't want to repeat. Okay. Uuden vuoden tunteet. Mitäs teidän uusvuus meni? Täällä vissiin pitäisi joku toinen olla sit vielä jossain muualla. Siellä on ainakin jotain. Wow, hello. Äänellä onkin vakava piste. Toistahan on... Okay. I saw them lining up in the community room. Like cattle in a slaughterhouse, but smiling at each other. Shauna handing out meds like... Being alive is some kind of... Pain to be eased. Well,
Not me. I don't want to go quiet. I don't want to trail off. I want a period at the end of my life sentence, not an ellipsis. Hell, an exclamation mark. So if that upsets whoever finds this, too bad. I don't know anyone, anything, anymore. Damn. Hashtag paskanakki. Otetaan näin tuolla Discord-ryhmässä aika paljon. Tosiaan, että pleikkari yksi oikeaksi tullut pelattua, niistä tunnetusti lokalisointi löytyy, ja ne on välillä vähän ehkä tarkoituksellakin vedetty, ne on suomennoksi, että ne sattuu. Hashtag paskanletut. Until Dawnista, jösses helvetin perkele. Paskanakki. Se on ihan sellainen kiva. Tulee myös käytettyä kyllä. Joskus sattuu vaan paskana. Se oli vaan hiiri ilmeisestikin. Sit on taas löytyy aika paljonkin. Aika paljonkin. Why did they die here? What happened to them? Katsotaan. Connor Jason. Vakava. Ah, siis täältä, okei. Okay. I mean, seriously? Record our thoughts for posterity. Great idea, Director Evans. Like I haven't done enough for posterity already. Like I wouldn't be here like this if not for posterity. I'm done with posterity. Posterity can go. Okay. Jälkipolvien perseestä. Go fuck yourself. Tuo sana oli ihan täysin uusi tällä jälkipolvien. Siellä makaa yleen joku. Skylar Rivera! Datarappi on vakava adlogi. Machu Picchu. Always wanted to see that. Never did. Why didn't I go with Owen when he asked? Stupid. Well. Aika vakavasti ottanut tämän damakeen, ettei hirveä kaikista selvää, mutta tai ihan koko jutuista. Siinä on yksi, kato, että siellä pitäisi vissi olla kanssa, päästä me täältä kiertää. Missä nää ottaa? Tää mitään muuta. Ei. Napataan tuo tosta ja sit tuo toinen. Tää kuuluu sohvalla. Jackson Fry. And pray for us sinners. Now, and at the hour of our death. I mean, death. I'm sorry. It's been a while. And, well, these meds Johnny gave us are really something. So, okay, from the top, kids. Hail Mary, full of grace. Yeah. Ella Pontes. And maybe that's all I need, Ema. That moment the door opened and you were standing there, wearing that retro weave dress and a wee smile. I had to look away or you were gonna see it on my face. What had just blossomed inside me, you know. It was just an instant, but I knew. I knew we'd be forever. Mies Said. We shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine. Saving Grace oli tota noin, niin, minkä tekee suomennettu niin laulu tosiaan, joo, jos se nyt oli, mun mielestä se oli Saving Grace, oliko se?
Tulee Deadly Premonition. Se oli siinä lopussa oli ihan säännä. Omalla tavalla se siistis kehdessä. He found me! Frost found me! Täällä ollaan! Down here! I'm coming! I'm coming! Ei, mä skippasin! Mä yritin hypätä ja mä skippasin se ihan tosi. Mitä helvettiä? Nyt mä joudun niinku... Aha, no joo. Ei voi mitään. Ei voi mitään. I'll be shaking. Mutta se tuu striimaamaan tää vielä alusta sitten uudestaan, mutta... Take your bow. Siis mun mielestä niinku paskinta ikinä on niinku, että sä pystyt vahingossa... Bow. Bow? And enough muttering to that plaything. Se opettaa mua. We descend to the valley now. Follow. Niin paskinta ikinä tonne, että sä voit skipata juttuja. Siis ainoa nappi, mikä pitäisi toimia. Tai siis jos sä teet skipin, niin se on silloin, että sä painat starttiin, a.k.a. option siitä. Tänä päivänä sit siellä tulee paussi siihen katsiin ja siinä on sitten skip tai resume. Niin se pitäisi olla. Se oli tossa vaan niinku hyppäämässä tohon platformille. Niin. You're still scratched up from that fall you took yesterday. So let's start there. Take this medicine pouch. I'll show you how to fill it. Okay. See this plant over here? It's called salvebrush. Come, gather its berries in your pouch. Salvatupas. Tulepas tänne. Erämaan opit. Se on 72-210 HP. Aloy, come now. Gather the good. Now eat the berries. Eat the berries. Eli ylöspäin. They may taste bitter, but they can save your life. Always keep your pouch full of medicinal berries, flowers, and plants. Sitä on kyllä ihan uskomattoman siistin näköinen. Siis jos ihmiset, jotka vähänkään on kattonut mun videoita, ne tietää, että mä palvon aurinkoa. Siis aurinko on mulle se juttu videopeleissä. Ja niinku herranjumala. Tää on kyllä silleen niinku... Nappasin nopeita screenshotia, ei mitään hätää. Ei mitään hätää, tästä pikainen vaan. Huhhuh. Further down river, we'll find a herd of machines. And I will teach you how to hunt. Are they dangerous? All machines are dangerous, Aloy. Their power must be respected. But I will be beside you. Tää on todella uskomattoman hyvän näköinen peli. Herra, siis just tuo, mitä niinku valo, tuo auringonsäteet, niin tuohon ruohoon ottaa, tai siis jollain tavalla tuo ruoho hehkuu tolleen tosi, tosi siististä. Plus, että tää toimii vielä ihan kivasti. En tosiaan, siis mun silmä on tosi huono. Niinku mä jossain, niin kun, jos mä pelataan FPS, niin kyllä mä tiedän silloin, että pelataanko mä 60 vai pelataanko 30. Kyllä mä uskon, että tää saattaa tää 30 olla, mutta niin kun, ei se ainakaan tullut tässä häiritsevä. Such machines are called watchers. Watchers. Learn to avoid their gaze. If you are to survive in the wilds, I will show you. Listen closely and do as I do. Okay. Stay still. Wait for it to pass. Now keep low and follow me across the trail to that tall grass. Se on toinen tollanen. Watcher, tarkkailija. Oh, another one. Let it pass. Let it pass. Mistä taas me siellä? Huh. Hello! Tosi siistejä. Kyllä. Mä tiedän, mä oon. Come, back this way. Mä oon takin ihan hypeistä. The slower you move, the quieter you'll be. And crouched walking is quieter than upright. Wait for it. Mistä on? Siellä on jotain. Mä en ole niinku ihan täysin täällä puskassa, mutta mennään. Riittävän puskassa kuitenkin. Se kuka peilaa tutorial-metsästyksen. Yep, that's me. You did well. They didn't see or hear you.
Nämskyl-symboli tai... Okei, eli tuo on tuollainen, mikä Oblivionissa aikanaan oli. Skyrimiskin taitaa tänä... Niin, onhan sitä tänä päivänä kanssa. Tää siitä tulee mieleen, muistuu. Oblivionhan taisi olla tuonne silmäjuttu ensimmäinen. Mitä itellä muistuu mieleen? Siellä menee joku mies! Who's that? Ignore him. But why is he up there? Se ku trajali kuitenkin. He's smiling at us. Deb! Get back where you belong! Deb! Where are you? Norosoturi. Ignore him. We are outcasts and he is of the tribe. Maybe he doesn't like the tribe. And he is a fool. Come now, let's find that. Ei tuo varmasti se alun poika ollut, koska se, siis me haltiin sama ikäisiä ja me ollaan sama kokoisia vieläkin. Ja tämä on tietysti animaatiota tosi hauska. Tosi hauska, että täältä tuonne temmeltää mäkeä alas ja kädet pyörii. There. See them? These are called striders. Striders. Mä oon sieltä vähän salvauspähkinöitä mukaan. Ha! Get! Ha! Why'd you chase them off? To show you how some machines startle easily if they detect you and run away. Sinusta ne jättää aika paljon jotain. Approach by stealth. Don't worry. We'll catch up with them further down the valley. You'll see. Now, I want you to find some rocks that fit the cup of your hand. Why? Do as I say, Aloy, and gather the rocks. Gather the rocks. I'll show you how to use them. Good. Saatu. That's yksi X. Kivi kautta yksi. Kivi kautta kaksi. Those will do. Follow. Otan vielä yhden. Se on pakko olla kuin piilotettu achievement. Haija! Neljä kiveä. Siis täällä on helvetisti kiviä. Gotta get them all. Juoksi liikkuispä. En mä halua juosta. Vielä. Kyllä mä haluan kerätä kivi. Mä haluan 6 kiveä. Mä haluan 7 kiveä. Mä haluan Pokemoneja. Pakko kerätä kaikki. Lisää kivi! Sieltä oli ilmeisesti tää heltti juttu. Siellä on vielä jotain. Kahkenen. Aijä! Taistelu ukeni. Erämaan opit. Seuraa Rosti. Rost! Where'd you go? Rost! 20% kuntoa lisää. Eikö mä kerää kiviä? Mä oon ihan varma, että missaan ensimmäisen heittoni. Aloy, over here. Okei, okay. Olisiko varmaan mennä matalana tällä hetkellä, koska tuota näin. Niin... Aloy, come now. Joo. On my way. There's the herd. Älä paina nappi. All right, it's time to throw some rocks. Yeah. But rocks can't hurt machines, right? No, but they can distract them, draw them into traps. Like that watcher over there. It must be dealt with, or it will warn the herd and send them running before we get in range. Warn them? How? The machines speak to each other, Aloy. Unless they are first silenced. Now you stay here on the ridge. On my signal, throw rocks and draw the watcher over to me. Wait for my signal. I will, okay. This is that. Mä tän puska. Aloy, throw a rock near me. Mitä mä heitän? Eli mä otan kivi. Ah, okei, okay, se toimi näin. Sin. Aja! Come on. Mä on pakko skannata tää tarkkailija. Arvokkaita resursseja havaittu. Kannatkaa vielä uudestaan. There. Come girl, it's safe now. Okei. Okay. I will. Aijaa! Pakko vetää taistelua. Okay. Tosi kivalta kans tää, että ui että. Huhhuh. Ihan. Siis kiva taas tosi pieni animaatio. Animaatio lisiä, eli just tuo käsien nostaminen. Kasvoja. Tosi kiva pieni lisä. Harvest the kill so I can teach you how to make arrows. Okei. Okay. Kerää kuolleenkoneen lähellä olevat osapanema kolmio pohjassa. Vissiin mennään niinku ihan tähän silleen. Aivan. Metallisirpaleita ja johtoa. Muuta kaikki.
Good. Now, gather stalks of ridgewood from the plants over there. Harja puuta. On kerättävä. Mitä täällä on? Mitä nää on? Sä oot kivi. Mulla on 9 kiveä, kun mä pärjää varmaan. Sä oot harjapuuta. Mitä? Sä oot 5 harjapuuta, mikä sä oot? Onko se helppi? Syrjäkuuta lääke. Ai että tää suomen kieli näissä puolestaan. Joo. Oikeesti tää mun pitää lakata niinku tää ihastelu. Koska tota... tää tulee olemaan pelkästään ihastelua. Oo, kato tässä illan hämärtyessä, niin siellä rupeaa ilmeisesti... Siis onko nämä kasvit itsessä, vai onko se vaan, että siinä on tulikärpä siinä? Mitäs mä juoksen sinne? Lähtääkö ne lentoon? Nyt en muista mikä animaatio se oli, mistä tota noin, oli just jotain tulikärpäsiä jossain, ja sitten ne juoksi sinne, ja sitten lähti kaikki lentoon. Sillä tosi siinä siisti. Tosi siisti skeemi. Varmasti kuulostikin siltä, mutta tota noin, true story. Mä tuon kiven tuosta mukaan. Siellä on vielä harjapuuta. Harjupuun. Use the stalks as arrow shafts and metal shards for arrowheads. Ase pyörä pitämään älyksi painettuna, okei. Okay. Joo, eli noin saadaan säätää ja noin. Valmista. Voidaan mennä toinen. 20 nuolta. Meillä kyllä oli pussukka täynnä nuolia jo, mutta tota noin, niin ei se. Good. You'll never run out of arrows if you know how to craft what you need. I'm a little hunter. Let's put those arrows to use. Tehdään se. Let's do it. Let's do it. Here. Stay low in the grass and be quiet. It's time to make your first kill, Aloy. First kill. Strider. One of the weaker machines. But even a weak machine can kill a hunter, if she's careless. You must study your brain. Its hide is thick, but there are spots where it is vulnerable. Like its eye. Can you guess another? Kyllähän mä löydän, koska mulla on tällainen... Skannavihan pitää... Eli siis runko. Tätä noin niin... Hiemillinen kone laukkaa. Siis mikä näistä niinku on? Onko se tuo keltainen piste vai siis mitä? Is that a weak thing? Shits. How did you guess that? The device. It showed me. But that plaything? Stop playing games. Now, take down that strider. Target the eye or the canister. And if it charges, be ready to roll out of the God, way. Mistä se rollas olisi ympyrä? Okei, okay, mä tähtään kanisteriin. Sitten lähtee. Aja! Again! Silmä. Come on. Ui. Again! Nice! First kill. Hän joutuu tota noin niin. Ja sehän on pienen kiihtyvyys. Mä en tiedä, noita joutuu kyllä kattoo jossain vaiheessa, että saako tota noin. Juttui vähän säädettyä tähtäystä. Ihan ok tuntunut, mutta vähän sellainen. You did well today, but you have much to learn. Tomorrow, we train again. Mikä tää on? What was that? That boy! The one running the brave trails. Voinko ottaa roihun? Follow Aloy! Quick! Mä otin roihun. Mä en tiedä mikä se on, mutta mulla on yksi roihu mukana. Let's go! Mä otin tulikärpänen mukaan. Ei siis tulikärpänen, kun sudenkorenta. Lähti messiin siitä. On. Se on kuitenkin sellainen giganttinen kone sen kimpusta tai jotain vastaavaa. Mä en ollut kuulevenne kenenkään ihmisen huutoa. Mä just nimenomaan tollasen koneen huudon. Ah, okei, okay, olihan se siis. Oh god.
Eipä. Time before the machines find that boy and kick him to death. But if I shoot, it'll cause a stampede and it will trample him. But I can see the paths they take. Stop telling stories. Alan, it. I'm not. I can sneak through. You will not. Come on, nyt hei, mies. Okei, se on vissi sniikkailla läpi. Sniikkailla läpi sieltä. Pystytään sieltä. We can do it. Yes, we can. Puhelin oli hiljaa. Siirry fokustilaa, eli siis mä näen nyt reitin, mutta niin kuin paljon starttia reitin fokustilaa. We need to move slowly, quietly, and sneak past. Se pyörii niinku tossa. Se siis käännyt ihan tuolta pikkaa, ehkä käännykin. Sieltä tutkin siitä. Onko mä nyt tästä nyt toiseen pensaan? Eikö se just kattele? Et sä kattele. Aja! Pukemisen. Se on toinen. Siellä on joku. Poista jäljet. Merkitse kohde, mutta tässä ei. Tääkä! Siinä on tollanen lintu. What up? Kalkkuna. Se niinku... Hello! Tuli siit tolleen. Joo. Ihan sympaattinen. On nopea harjupuu. Ei huomaa mitään. Okei, turkey. Mitä me tehdään seuraava? What shall we do next? Mennäänkö sinne puskaan? Sä meet nyt niinku, mä lähden kalkkuna mukaan. Got to be careful. Tää lisää harjupuuta. Harjupuu on hyvä. Ja täällä on. Tää lääke juttua. Sä oot siellä. Voisin korostaa sun jäljet myös. Tarkkailija. Sä kierrät aika lailla tota pitkin, jotenkin on mitään ketään muuta. Siellä on myös toinen tarkkailija. Voin tässä välissä varmaan hipsistä poikki. I need to see their paths. Mä näen niitten päätsit kyllä niinku. Come on, come on, come on. Hoja! Almost there. Nyt sulle takaisin. Me ollaan tässä ihan hiljukseen. Hiljukseen. Todellakin me ollaan hiljukseen. Ja tutkin siitä. Ja mä voin tässä vaiheessa mennä tänne. Kas näin. Ja mikä sun? Sä olit siellä. Korostan sun jäljellä. Sä meet pois. Sä meet kans pois. Mä voin tässä vaiheessa mennä tänne poikki. There he is. Hello! Puhut Tebille. Hei Teb, miten menee? Hei! What? How is this? Shh. Follow me. Ke Tebi boy, lähetään menee. Lähetään menee, mut minne? Mä varmasti eka. Sun reitin siihen kartalle. Mulla on tänne gieri. Metal gear. Katteleks tänne päin vai katteleks tänne toisaalta? Okei, se tais katsella toisaalle, mutta justiin tuo... Se näyttää tuot, ilmeisesti tossa on niinku weak spotti. Se keltainen. Se vähän näyttää siltä, että se valo osuis. Mitä kattelis just tänne päin vai katteleks kattele. Nyt sä jäät siihen. Jääkkiä. Meneet sinne läpi. Me voidaan tässä vaiheessa. How are you doing this? Älä nyt ihmettele, kyllä mies, kun kävelet. How is this possible? How is this possible?
tää on ihan käpynä tää jätkä täällä silleen niin kuin. Noin pieni kyky, joka vaan silleen wow. Sitten me mennään. Olihan se nyt helppo, GGIs. Mother, bless that girl. Bless you both. Oh shit, sit sieltä tulee. I just wanted... Boy! Seal your lips! Damn. They are outcasts both. And she is motherless. Come now. Back to Mother's heart. Motherfucker. The boy should not have spoken to us. It's against tribal law. We'll go home now. Follow. I know the way. Seal your lips. Fuck, se tulee kivää kohta. Damn! Stay away, no mother! Come on. Mä tästä nappasin vaan kiinni. Mitä helvettiä? Välähdyspisteet tarjoavat emotionaalisia valinnan hetkiä. Se, miten Aloy ilmentää persoonallisuutta, riippuu sinusta. Valitse, niin Aloy kohtaa haasteen suoraan. Hei! Okei, tähtä häntä päähän. Pudota kivi hänen käsistään. Pudota kivesi. Niin, eli siis ollaanko me aggressiivinen, ollaanko me siis pudota kivi hänen käsistään, niin on tuo aivonkuva, eli onko se vähän niin kuin, meni tuo tutoriaali pikkasen, ei kerennyt lukea kaikkea, mutta onko se vähän niin kuin sellainen niin kuin, en tiedä, järkeilevä, mutta siis jotain vähän niin kuin agilityy ehkä, en tiedä, jos tässä on jonkinlaista hahmon kehitystä, en tiedä, pudota kivesi. Siis, niin, kyllä mä itse pudota kivesi, en mä tarvi lähteä tuohon. Kato ne! Saakka turpeensa. Ups. Children, away from there. Back to picking berries. You're bleeding. Let me have a look. Here, hold still. I'll get it. Why? Why am I an outcast? Aloy, this is not the time. Who was my mother? Aloy, I've told you before, that's not for us to know. You were just a newborn when the matriarchs brought you to me. So the matriarchs, they know? It's not so simple. But they know. Aloy, we are outcasts. So how do I make them tell me? The matriarchs? There is a way, perhaps. So tell me! It would be dangerous. How? It would take years of training. I don't care! How do I do it? Tell me! The proving. The tribe's rite of passage held every year. Those who pass become braves. But to the one who wins, the matriarchs grant a boon. A boon? Yes. A boon. Whatever the winner wants. Then I'll do it. Whatever it takes, I'll win the proving. I see. We'd best get started then. Todellakin. Your training will be hard. Bootcamp, man. Take years. Start training. Yes. Follow. Kuka tässä nyt reenasi ketä? Sitten, eikö?
Oh, Pupe! Ohihan se meni. Oh god. Joo, kyllä sä hiljalleen rupee. Ei kato, se hoitaa ite. Vähän niin kuin kehkeytynyt nuori kaunis nainen. Joo. Treenit oli pitkät. Rost! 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 Where is he? 2 days before the proving and he goes off without me? He wouldn't do that. Taso 3 saavutettu. Ai että. Etsi Rost, se on meidän tehtävämme. Mut joo, Moskun voitais periaatteessa tää tunti ensi testailut päättää tähän. Ja tota, siis eihän tää nyt oikeastaan lähtenyt käyntiin. Aika lailla niinku intro, prologue tää tutoriaali ja sen sellaista, mutta siis vähän sellaista pientä käsitystä siitä, että mitä tää maailma voisi olla. Ja pikkasen näistä hahmoista, ja tota noin, niin siis kaiken kaikkiaan oikein hyvä fiilis kyllä. Peli näyttää tosi hyvältä, toimii tosi hyvin, vaikka tässä on tuota kombattia hirveän paljon vielä päässyt oikein niin kuin testailemaan. Mutta tota, siitä huolimatta, niin joo, en heitetty muutama nuoli sinne tänne, mutta kaiken kaikkiaan niin oikein mukavasti toimii kyllä näin ainakin tälleen. Ja tosiaan joo, näyttää oikein hyvältä. Niin. Tuun ehdottomasti kyllä, niin siis joo, pelaamaan tämän ja siinä niin kuin fiiliksissä, että nyt niin kuin, vaikka joo, toki mä tykkään tehdä pelailuja, mutta tykkään todella paljon tehdä pelailuja ja blindipelailuja, koska se on se ensireaktioiden tarjoaminen katsojille, se on tosi siistiä, vaikka siinä on ne omat riskinsä, mutta tota, niin se on tosi siistiä tarjoaa niitä. Ja, mutta on se taas sitten mukava pelailla itsekseen kanssa oikein kunnolla uppoutua. Ja tota noin, kuulu juttu, että selvästi fotomoodi löytyy, mikä on aika yleinen näissä pleikkarin uusissa peleissä ollut tota noin, fotomodeeli. Varmasti tulee kuviin napsittua sen verran kauniin näköistä meininkiä tässä on. Ja mielenkiintoinen maailma ja tarina ihan sellainen kivan oloinen, mikä meidän tausta on, tai meidän historia, mikä se on. Tai aika hyvin tuo historia tuli siinä määrin selville, niin kuin tuo lapsuusosuus, mutta just niin kuin syntymä ja kenen lapsi me ollaan. Rosti vaikuttaa hyvältä hahmolta ja tota noin, niin vähän sellainen isähahmo. Ehkä vähän niin kuin haluamattaan kiinni, mutta varmasti siinä ajan saatossa myös sitten lämmennyt ajatuksella, että oma heittomerkeissä tytär löytyy. Hyvä fiilis, tosi hyvä fiilis kyllä tästä ja tota noin, niin on varmaan sitä turha tässä mainostaa sitä ensi striimiä niin sanotusti, koska se joku tämän katsoo sitten joskus, niin striimi on jo mennyt. Mutta tota, joo, tulen ehdottomasti striimailemaan tätä ja pelailemaan itsekseni ja tulee kyllä ehdottomasti kovaa tykitystä tämän suhteen tulemaan. Mutta voitaisiin olla ensi tunti, ensi mittelö, ensi testailut lopetella tähän.
Ja sanottakoon tosiaan se vielä, että pelailua tästä ei valitettavasti tule. Tämän haluan kokea itsekseni. Sekä myös sitten striimailla, mutta siinä kanssa striimatessaan se pelaaminen on vähän toisenlaista kuin pelailua tehdessä. Niin se on enemmän sellaista itelle tykittelyä. Niin. Oh damn, se lähti niinku täysiin. Täysiä lähti. Mut joo, ei siinä. Tällainen oli ensimmäinen tunti Horizon Zero Dawnista. Oikein hyvä positiivinen maku jäi. Tämän perusteella toki, siis niin, onhan se vähän vaikea suositella, kun ei. Kuitenkaan se story ihan täysin lähde käyntiin ja se maailma avaudu vielä ihan täysin, vaan sitä joutuu tutkimaan tässä. Mutta jos tämän perusteella pitäisi jotain sanoa, niin kyllä jo nyt ainakin itselle on euronsa maksaneet takaisin. Et kauan tätä venannut ja tosi hyvä fiilis ensimmäisen tunnin jälkeen. Tänään en valitettavasti kerkeä enempää pelata, koska työt kutsuu, mutta tulee ehdottomasti nyt viikonlopun aikana tykiteltyä Horizon Zero Dawn. Kiitokset, että kattelitte. Ostopäätös, se on sitten ihan miten tykkää tehdä. Toivottavasti jotain tästä tarttu käteen. Ja ei siinä, me nähdään muiden pelailujen ja videoiden ja striimien parissa. Jättäkää oikein mukava päivän jatko, illan jatko. Koska katsottakaan, ja muistakaahan ennen kaikkea pelata niitä pelejä. Se on se juttu. Se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi!